kulttuuria ja urheilua, kumpi on loppujen lopuksi rakkaampi, kun viimeiselle viivalle panet asiat? No kyllä se silti taitaa se urheilu olla, mutta niin kyllä se kulttuuri tulee siinä aika lähellä. Kerro levyn taustoista. No näin ton Huhtisen katan tossa yksi sunnuntaipäivä ja mulla oli kitara selässä ja sitten se sana oli siitä sitten levinnyt tolle Artolle ja Arto sitten soitti ja kysyi, että haluatko lähteä levylle, ja mä sanoin sitten siltä seisomalta, että selvä homma, että kyllä mä haluan ja soittotaidot nyt on vähän mitä on, mutta se oli hieno haaste ja siitä selvittiin. Minkälaista palautetta on tullut pelikaverille? No itse asiassa pelikaverit kyllä tykkäs ja se on meillä vähän niinku kovissa ollut semmonen voittobiisi, että sitä on kovissa soitettu, mutta kyllä siitä on vähän tullut monennäköistä palautetta. No onko mahdollista, että saadaan täällä torilla soittaa kultajuhlissa sama biisi? No ei voi vielä miettiä niin pitkälle, että nautitaan nyt ekana joulusta ja katsellaan keväällä sitten. Hyvää joulun aikaa ja menestystä peleihin! Kiitos samoin!